Anna. Ja mä Sofia. Ja nyt ystävänpäivän kunniaksi me haluttiin ilahduttaa sairaalassa olevia lapsia. Ja me ajateltiin, että on varmasti tosi kurjaa olla sairaalassa ystävänpäivänä, niin nyt mennään ilahduttaa niitä lapsia. Ja sit mennään! Ihan täyteen. Sitten laitetaan tänne. Merkitä ja ikäisiä tyttö ja poika. Jes, kiva. Mä voin ystävänpäivällä. Otetaanko me noita vastaan? Eikö se ole hieno taideteos? Hieno. Tässä on kaikenlaista. No kuinka sitten? Moi! Mitä se nimi on? Neglo. Hei, mä olen sitten tämmösen ilmapallo. Joo. Missä? Kiitos. Mitä sä harrastat? Motocrossia. Mä en uskaltais kokeilla. Mä uskaltaisin. Haluatko sä määräkoiran vai norkkoiran? No, nyt on määräkoiran. Niin, että tuutte ja nyt tästä muuttuu maailman paras päivä. Oi. Kato, nyt tulee no, tyttöjä. Haluaisitko sä täällä sen ilmanpallon? Haluatko sä tommosen pallon? Joo, minkä on. Kumpi teistä kuvaa? Onko se teidän yhteinen kanava? Joo. Tiedätkö, miksi mä kysyn? Meidän tytöt katsoo teidän kanavaa. Oikeesti? On noin. Joo. Se on niille pekkuja. Mä kerron. Ne on, on aika lailla teidän ikäisiä. Hei. Se on poikien. Eikö sinne? Niin se voi. Se on poikien. Tyttöjen väri on poikien väri. No joo. Makkara! No niin, nousepa istumaan ja kato mitä sitä makkarasta tulee. Väännetäänkö sulle koira siitä? Joo. Tulit sieltä taikka täältä. Pese kädet yltä päältä. Mahtavaa tytöt, kiitos että tulitte. Oli tosi ihana. Kiitos. Kiitos. Kiva ilahduttaa. No niin, just. Varmasti ilahtu, kuulkaas nää lapsi. Annetaan kiva. Mä oon ollut joskus täällä, kun mulla oli ne verikokeet. Mä aina heräsin yöllä ja mä asettiin hirveästi vasun nimen. Luulta, että mä olin allergien mainolle. Ai mitä on ollut. Ja sit on otettu verikokeet ja on tarvinnut käydä sairaalassa. Mä kävin just täällä. Just. Ja ihan niin kuin sä olisit ollut siellä. Voisin ollut. Vähän muissa. Ja oli jonkun sun näköinen. Oisinko ollut? Semmosta. Mut ei jäänyt mitään pahaa muista. Ei. Hyvä. Hyvä. Saanko mä huomioon? Ihan. Kiitosta, jos mitä sä teet. Ehkä jotain. Sieltä tää koristeella. Niin.
ihana. Kiitos sulle kovasti. Ja toinen muru, kiitos. Te olitte ihania. Kiva, kun kävitte tervehtiin meidän lapsia. No niin. Ja ilahduttaa lapsia. No niin, just. Hyvä. Hyvä, hyvää päivää teille ja erityisen hyvää ystävänpäivää teille. Ja te olette hienosti viestittänyt sit ystävänpäivää sitten vähän kaikille. Tässä on se ilmapallo. Joo, tässä. Kiitos. Mikä se nimi on? Vivian. Mikä on nimi? Vivian. Kuinka on hieno paita? 8. Mäkin on 8. Hieno paita. Kiitos. Mitä sä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? No, mä tykkään leikkiä ja piirtää. Mäkin tykkään leikkiä ja piirtää. Niin, sopuko sinua piirtää? Mikä on sun lempiäni koulussa? No varmaan matikka. Matikka on ihan lempiäinen. Mikä on sun lempieläin? Koira. Meillä on 2 koiraa. Mitkä niiden nimet on? Venni ja Jeti. Okei, okay, kivat nimet. Meilläkin on koira, jonka nimi on Kiksi. Mä tuun teidän kanssa samaa kouluun. Oikeesti? Wow. Sitten voisitte kuitenkin samalle luokalle. Hei niin. Jos te pääsette, se olisi kyllä hauskaa. Niin, se olisi hauskaa. Meidän Vivian tykkää teistä ihan hirveästi ja sit se on hauskaa, kun mun puhelimeen tulee aina pitkin päivää ilmoituksia. Et nyt teillä on tullut uusia videoita, niin mäkin pysyn aina perässä. Oli tosi ihanaa ilahduttaa ihmisiä. Ja tosi moni sanoi, että niillä oli ollut paha päivä, mutta nyt kun me vietiin niille ilmapallot... Ja ne kuuli, että me tultiin niistä niiden päiväpiirissä. Se oli ihana kuulla. Kiitti kun katsoitte tämän videon. Ja kertokaa meille, että ilahduttaatteko te jotain tänään ystävänpäivänä. Ja pöydättäkää tämä video, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanavan, jos te olette tilannut ja kertokaa kavereillekin. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!